Tervehdys, ystävät. Se on lauantai, vähän yli puolen päivän. Tultiin tänne. Tässä on tämä uusi Helsingin mahtava kokoinen värikäs lastensairaala. Piti tulla käymään tänne, kun nuorimmalla pojalla oli peli torstaina ja puolusti siinä hyökkääjä ja kompuroivat ja hänen kaatu maahan ja käsi jäi sitten kropan alle ja nyt se on valittu sitä kättä. Se ei ole kyllä turvannut ja kaikki nivelet ja sydämit kääntyi, mutta hyvä se oli tulla näyttää. Niin täällä ollaan nyt. Tässä on tosiaan uusi lastensairaala. Tää on oikein hieno. On se hieno, että tää vihdoinkin saatiin valmiiksi. Vaikka rahoitus on kyllä väärä tavalla. Kyllä se olisi kuunnellut valtion tää rahoittaa. Niin näillä mennään. On hieno mesta. Tässä on autopaikoitukset. Täällä on oma parkkihallikin tuolta, kun ajettiin tuonne sisään. Sinne voi suoraan parkkihalliin jättää auto ja sieltä hissillä pääsee kerroksiin. Että tosi komea mesta. Joo, lastensairaalat. Tämmönenhän tää poika meni etukäteen tuonne sisään. Ollaan jo odotuspuolella. Päivystys. Siellä se nuori mies onkin, että tämmönen tämä, että ei tässä muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.